Mä kyllä kerkisin ihan... No, se on seuraava huoneessa. No, ihan sama, mä otan tosta osumaan. Se oli ehkä arespa. Täältä yks pois! Oh, osuma vittu näpeen! Täällä oli yks, mulla oli yks respa vielä. Olikohan ne omat kun ampu? En tiedä. Kattokaa äijät ketä te ammutte, en mä tiedä, ei okei, se ei ollut teistä ketään. Okei, hyvä. No se on tuolla. Se oli koppe vihollinen kun ampui mut, eli ne on siinä nurkas jo. Tulee varmaan ajat läpi täältä toimistot sit. Joo, yks pois tänne. Ei hätää, kattokaa teillä, kattokaa teillä.
sitä, kattokaa sitä, kattokaa sitä. Kato mä. Korteus. Mistä on ylhäällä? Mä hämmäsin. Missä sitä pitää? Pitäkää sitä olla. Ok, mä otan tosta osumaan hyvää. Se oli mun viimeinen.